No, se on tervetuloa uudelle videolle. No, siinähän viime viikonloppuna käytiin ajelemaan vähän kilpaa ja sehän meni aika mallikkaasti, niin kuin viime videolla varmaan huomasitta. Sitten, no, Hanalehtikin pääsi antaa pienen haastattelun, niin kannattaa seuraava Hanalehti vilikasta, mitä mä sinne sanoin, en mä enää edes muista. Sitten, no, mennään nyt tähän itse auton kimppuun takaisin, niin ruvetaan pellitteleen noita, tekee peltejä, siellä vielä mitä puuttuu ja sitten vähän jarruhommia aloitellaan ja jotakin. Mutta mennäänpä nyt siihen video, turhanpäiväinen minuutin löpinä. Eli taas ottaa petoa esille, että saa vähän nostettua rautaromua pois tallista, kun taas kertynyt tänne hulluna. Saa monta kauhaa. Vuodessa keräillä aina kaikkia romua. Ei viitti sanoa rumeempia sanoja. Oi kuinka nautinnollista. Muutama romuauto sitä lähtenyt, niin mahtuu purkaa seuraavia elinten luovuttajia. Makia. Saa nähdä montako kymppiä niistä rahaa tulee. Sitähän ei vielä tiedä. Mut joo. Vähenee romu pihalta. Sillä on joku kattikin tuolla näköjään. Kaikki muukin näkyy tekevä peltituninkia, niin kuin keillä nekin tehdä. Tuossa oli vähän huono juttu, kun romuautokin tulossa hakkeen tavaraa ja oli ihan hyvin kerättynä tuohon talliin sivulle akkuja, mutta näkyy, että ne on mennyt parempaan käyttöön. Saa nähdä mikä tulee. Valitin tommosen pyöriämpään vaan tähän, niin saa tommosen kivan teksti painettua vaan tuohon. Kaikkihan tämmöisellä vehkillä nykyään leikkii videoilla. Vähän samaa sitten kuin muukin. Vähän pakki ykköstä, että saa kääntyä tuonne toiseenkin suuntaan vielä. No. No. Siinä tuli tunne. Ensimmäinen taidekirja. Tehdään lopukki ja katsotaan minkälainen tästä pellistä sitten valmiina tulee tuolla paikalla. Mutta yritetään tuunata vähän. No niin, semmonen tuninkipelti siihen tuli. Kyllä se varmaan jokkishommat välttää. Käsijarrullekin poraisi siihen reijät ja laitoin pienen vahvistuspelliin siihen, että se saattaisi pysyä kiinnikin. Ja. Ei kai siinä muuta kuin eteenpäin. Sitten joutui leikkaamaan tänne sisäloksuun tämmösen pienen reijän, että pääsee hitsaan tuon turmakaaren kiinni. Eipähän tuo ainakaan nokaan kun puuttumista. Olisi se varmaan mutkalla kolovilla ja pitkällä langalla saanut kolovattua, mutta en mä nyt halua tehdä niin. Ja semmonen räkä sinne räpsähti, nuivaa. Ei muuta kuin peltipaikka takas paikalle. No joo, siinä pitäisi sisältö vielä vähän fiksailla noita pellisoiroja, reunoja pois ja pyöristellä kaikki nurkat ja laittaa nuihin vielä loput pultit paikalleen.
No sit se periaatteessa olisi ainakin vänkärin puolelta valmis. Katkaisijoita en ajatellut laittaa tähän varmaan kun päävirtakatkaisija starttinapi ja sitten jos lähtöpaukkua koittaisi käyttää tässä. Sitten voisi noita lasinpyyhkiä hommia käyttää ihan noita omia vipuja, niin ei tarvitse mitään kauheaa katkaisijat, eli nyt kötyystellään. Eli semmonen ainakin. Sit noille kiinnikkeet ja laatikoihin kannet. Ainakin näin äkkiseltä ensätään. Ruvetaanpa näpyttelee semmoset. No niin, kokeillaanpa onnistuuko tuolla masinalla taivuttaa tästä kansi niin näkymään tommosen sieluttama pyöriä sikkauksen ajoin tuohon. No se on jäänyt päällypuolelle, sitten tulee ton näköinen, mutta niin kokeillaanpa taivutella tällä, että onnistuu tämä niin tämä kannen teko tällä niin alakuussa kannivaa. Piirtin komiat viivat tähän, niin kokeillaan, jos se niitä pitkinkin painaa, niin sattuisi taittua oikeasta kohdasta. Vähän ehkä joutuu vielä harjoittelemaan tätä hommaa, mutta ei saa heti ennessä testiä haukkua, kun tää on aikaisemmin käytettyäkään. Ihan tuore tuttavuus. Näköjään jotenkin täytyy vähän viittoista kulmaa, mutta niin. Koska on liian pitkä. En tiedä. Vähän taitoi yli tosta kohti, mutta niin sitä voi vähän piheillä korjata ja tällä ainakin pystyy tekemään hyvin tämmöisiä kansia, niin tarvitse tuonne vaan laittaa hitsit, niin tulee varmasti ihan hyvä. Käy kahtoa, että osuuko mitään kohille, niin käy kokeilen paikalleista. Kävelläänpä. Koittaan tuotetta, miten se passaa. Vähän sen pitäisi sopia. Oi, sehän passasi siihenkin nokkaohtaan melkein. Välttää jokkikseen. Varmasti. Tähän sit vaan taidan vetää tankin kiinnikkeestä vaan pitkä jenkatango tästä läpi ja sitten siihen jokkismiehen siipimuttarilla vaan tuo kansi kiinni, niin se kai se helpoin-systeemi on. Tehdään semmonen. No niin, laatikot sai siinä kannet. Huomasin semmosen ikävän jutun, että lattarauta on loppu ja kierretankuakin on liian vähän, niin ei saa niitä kiinnikkeitä noihin nyt tehtyä, mutta näyttäpä nyt ainakin tässä kannet on hienot.
Ruvetaanpa näppäseen saatuulla siitä pois. Ja kahtoonko kuijumista, joutuuko nekin vielä vaihtaa. Perhana joutuu jarruletku vaihtaa. Tämähän ei mitenkään enää läpäisis katsastustakaan eikä meikän kisatoleranssejakaan. On siinä vähän korroosion poikasta iskenyt tuohon, mutta levyhän nyt vielä välttää niin kulunutkin, että se on varmasti kevyt. Eli hyvä vaan. Käynpä hakee vähän avaimia. Ei jaksa nyt nostaa autoa ylös. Mukavampi rouvailla näin istalta. Lujaa saa rouva. Ei näitä jaksa edes ihminen vääntää auki. On sitä heikoksi tullut. Varmaan joku lihasteen surkastuminen on alkanut, kun ei jaksa 7 millin kannalla olevia ruuveja kaavaa. No joo, siinä oli ihan korrekti aika jarrupalojen vaihollekin. Ois nämä nyt vielä yhdet rallit mennyt. Vaihdetaan ne. Katsotaanpa, onko nämä herra männät jumiis. Ei joo, nätisti liikkuu. Kato, vähän vanhaa nestettäkin lentää ulos. Nämä olikin hyvät pelit. Nämä voikin menestyä ja toimia. Mutta kun vähän putsailee ja nakkaa paikalle. Elikkä sittenkö rassatte omaa siviiliautojarruja tai jotakin muuta ja vaihtelette niin jarrupaloja tai mitä taas on muuta jarruhommia, niin kannattaa huistaa hyvin nuo pinnat, missä jarrupalat liikkuu, niin ei niin jumita eikä välttämättä kulu vinoja. Itse on käyttänyt siinä tämmöstä teräsharja laikkaa porakoneensa ja saa niinkö palaa ja se passaa siihen oikein kivasti ja liikkuu nätti. Eikä oo kuitenkaan ylös alas suunnassa väliä. Oikein melkein Rase-merkkinen, mutta joku ekomalli, niin on varmasti luontoystävällinen ja on muuten oikein kulumisanturilla, mutta ei tässä autossa tulla semmoista käyttöön. Mut joo. Viskotaanpa roinat takas kiinni. No niin, siellä ne ois paikalla, ettei muuta kuin putke kiinni. No niin, siellä olisi jarrusylinterikin ruuvattu takas kiinni, niin siitäpä saisi ruveta putkia laittaa. Siinä on 4 lähtöä, niin yhdessä ja sitten on luonnollisesti sokia kojen takan näissä vehkeissä, kukaan vihti viekkä käsijarrun kautta yhden putken, niin 3 lähtöä sitten käytössä siitä. Joo. Mitähän sitä sitten? Jos sitten vähän ekotekkiä, hyvin vähän siis. Katsotaanpa miten se männän tappi lähtee veivistä irti. Oi kun menee söpösti. Noin vaan. Ei paljon paina.
Joo, ja otetaan vastaan tai ostetaan halvalla, jos jollakin sattuu löytyy. Mikä se nyt on? X22 moottori. Vakio mäntiä niitä. Onko se joku puristuskorkeus 2,5 tai jotakin sinne päin. Niin semmosia tarvis 3 kappaletta. Tai sitten vaihtoehtoisesti 145 pitkät veivit, jotka passaa Openin kaulalle. Mut joo, semmosille olisi ainakin tarve, mutta... Niin. No ei siitäkään aiheesta sen enempää. No seuraavalla videolla olisi tarkoitus, että nykkäästään tuo sovitustekniikka tuolta pois ja siirrytään moottori kautta tuohon tekniikkapakettiin. Sehän on varmaan kaikista kiinnostavin autossa kuitenkin on. Muutenhan tämä on aika perusautona. Että joo. Aletaan sitten laittaa oikeaa tekniikkaa paikalle ja ruvetaan laittelemaan osia koriin kiinni. Niin. Ei muuta kuin seuraavaan videoon ja toivottavasti se on ainakin tätä videota parempi.